Hyvin maistuu taas. Iltapala tai yöpala. Naapurin juhannusmorsian on siinä vasemmalla tämä harmaa, ettei vaan ois näyttää, että tää on se, silloin se salmiakki väritys, kun on noin, tuo karva näyttää vähän semmoselta, mutta ei päästä oikein lähemmäksi kuvaamaan, niin ei siitä saa selvää, mutta mistähän Iltalehdestä mä katsoin, tosiaan semmonen Suomessa löydetty uusi mutaatio. Sanoko ne sitä salmiakkikissaksi vai miksikä ne sanoo? Tää juhannusmorsian kyllä näyttää vahvasti semmoselta, mutta se ei päästä niin lähelle kuvaamaan, että siitä saisi selvän tasaatika, että se päästäisi syliin, että saisi otettua karvanäytteen. Joo. Eipä tässä muuta. Jatketaan surffaamista.